me vihdoin ja viimein muutetaan. Tän piti olla ihan semmonen väliaikainen kämppä. Ei me oltu mitään pakattu. Ottamaan meidän kun mietitään kun tuolla. Tulee kiire. Tervetuloa meidän uuteen kotiin. Rakkaat ystävät on meidän naapureina. Kello on vähän yli 7. Joey lähti just viemään Lunaa hetki sitten mun äitin luo täksi päiväksi tai muutamaksi tunniksi nyt päivällä. Niin saadaan rauhassa hoitaa tuota muuttoa. Ja aika aikainen aamu, mutta toisaalta Luna toimii tommosena hyvänä herätyskellona. Muutenkin 6:30 noustaisi varmaan. Niin ei siinä mielessä nyt mitenkään erityisen aikaisin. Mutta oltaisiin me toivottu, että me oltaisiin saatu toi muuttopalvelu vaikka vähän myöhemmin, koska ne tulee siis jo nyt 8:00. Ja tää nyt oli muutenkin vähän tällainen paniikkiorganisointi koko tämän muuton kanssa, koska päätettiin aika semmoisella lyhyellä varoitusajalla tälleen niin kuin mulle ja Joeylle tyypilliseen tapaan niin, että voitaisiin nyt muuttaa niin kuin tässä viikonloppuna. Ja tuli vähän kiire. Nyt saatiin kaikki kasaan ja edelleenkin, niin kuin, siis onneksi meidän ei tarvitse tätä kämppää niin kuin tasan tänään luovuttaa, mitä vaikka aikaisemmin on ollut kun muuttanut, että täytyy niin kuin samana päivänä silleen tehdä kaikki loppusiivoukset, kaikki ihan viimeisen päälle. Niin nyt kuitenkin, siis joo, kyllä me niin kuin isoimmat jutut muutetaan ja tälleen, mutta tiettekö, että jos jotain jää, niin sit se voi tulla vielä hakemaan ja jotain jääkin. Niin ei tarvii silleen panikoida. Mut joo, meinas tulla vähän kiire ton muuttopalvelun kanssa, koska me saatiin noin laatikot silleen, että oli tyyliin apuvuorokausi siihen, että me muutetaan. Eli me ei oltu mitään pakattu niin kun tyyliin vähän reilu 24 tuntia sitten. Ei siinä mitään. Siis en mä varmaan ikinä koskaan saiskaan mitään aikaiseksi, jos ei olisi tälleen ihan viime tipassa täytyy sykkiä. Mutta tietty välillä toivois, että löytyisi semmoista pientä suunnitelmallisuutta tähän elämään. Me ei tarvitsisi aina jättää kaikkea ihan viime tippaan. Mutta nyt me alkaa olla niin kuin homma jotenkuten kirjaimellisesti paketissa. Niin enää muutamia juttuja. Toi telkkari täytyy vielä, se tulee tänään mukaan. Kattolamppu tulee mukaan, se täytyy irrottaa. Ja sit vielä itse asiassa kaikki kengät on vielä pakkaamatta, niin mulla on tässä 45 minuuttia aikaa vielä. Joey tulee vähän ennen 8:00. Muuttomiehet tulee 8:00. Mä syön tässä vielä vähän aamupalaa sieltä, siitä, mitä jääkaapista löytyy. Ja joo, nautiskelen nyt viimeistä aamukahvia täällä kämpässä. Ja se tuntuu kuulkaas muuten todella haikealta. Koska tää on kuitenkin ollut sellainen kämppä, jossa on oikeasti elänyt niinku toistaiseksi elämän parhaat vuodet. Niin kuin me muutettiin tänne silloin, no kohta 4 vuotta sitten. Ja tämän piti olla ihan semmoinen väliaikainen kämppä, että me ei tiedetty ollenkaan, että halutaanko me edes asua Suomessa ja näin. Mutta oltiin silleen, että no ehkä nyt niin kuin just voidaan siihen vuodeksi sitoutua, niin kuin, että ollaan täällä. Että musta tuntuu, että me ollaan molemmat vähän semmoisia niin kuin paikkasitoutumiskammoisia oltu aina. Aina ennen koronaa siis. Mutta ei, nyt kohta 4 vuotta täällä asusteltu tässä väliaikaisessa kämpässä ja muutettiin tänne, oltiin oikeasti ihan teinejä. Mä olin just valmistunut. Ja nyt meillä onkin tämmönen pieni perhe. Niin se tuntuu kyllä aika ihanalta. Ja paljon niin kuin tapahtunut oikeasti tässä kämpässä ja näiden 4 sisällä. Että on tää ollut kyllä niin kuin ehdottomasti paras kämppää paikka ja sijainti, missä asua, mutta silti en voi niin kuin tarpeeksi painottaa, että kuinka innoissaan me ollaan, että me päästään muuttaa. Toi meidän taloprokkis on kuitenkin ollut semmoinen pari vuoden juttu tässä jo. Paljon siinäkin suunnitelmat kerennyt muuttua, mutta me siis muutetaan pari taloa meidän ystäväpariskunnan kanssa. Ja siellä itse asiassa Sofia, Samuli ja Leon on muuttanut jo pari päivää sitten. Eli he on sinne päässyt jo kotiutumaan. Ja siis tää on niinku aivan unelma, että siellä on meidän rakkaat ystävät on meidän naapureina.
En siis oikeasti malta odottaa, että me päästään nyt kunnolla asettumaan tonne ja aloittamaan niin kuin uusi luku meidän elämässä sitten tuolla uudessa kämpässä. Ja keskustassa täällä on ollut ihan valtavan ihana asua, siis todella ihanaa. Mutta nyt tuntuu, että me ollaan niin kuin täällä, me ollaan oltu jo tarpeeksi ja nyt niin kuin kaipaakin sitä, että ei tarvii olla ne, niin kuin, sun ei tarvii niin kuin kävellä vaan ulos ja mennä ravintolaan syömään. Nyt on niin kuin nautittu siitä elämästä ja me ei muutenkaan nyt olla niin hirveän semmoisia juhlioita, että me nyt oltais tuolla niin kuin joka viikonloppu bilettämässä, niin ei silleen siihen kääntyy mitään muutosta. Plus toi on oikeasti semmoiselle etäisyydelle, että ihan niin kuin todella lyhyessä ajassa pystyy ajamaan myös keskustan, jos haluaa. Tai tule julkisilla, nekin hyvät kulkuyhteydet löytyy. Mut nyt mä lopetan lätinät tältä osaan ja vetän sen nää leivät ja kahvit naamaan. Ja jatkan näiden pakkailujuttujen parissa. Täällä alkaa kämppä tyhjenee. Musta tuntuu, että nämä viimeiset kassit on tällaisia. No siis me oltiin ensinnäkin mitoitettu noin muuttolaatikot just meidän tarpeen mukaan, koska tää on nyt viimeinen laatikko ja sinne sitten vaan heittää niinku viimeiset rumpeet. Mut joo, nämä viimeiset laatikot on sellaisia, että kaikki vaan ihmeessään kaapista, mitä löytyy, niin sinne vaan isketään ja sit varmaan just etsitään jotain kaukosäädintä tai jotain kanssa perille. Niin eli täältä sängyn takaa vielä jatkis. Sängyn takaa vielä tämän jatkojohto. Joo. Hyvä. Se on si. Bye bye. Bye bye kunnoi. Tänne kyllä tullaan vielä tekemään siivoiluja. Mutta nyt on aika laittaa. Ovi kiinni. Ja viimeisen kerran mä itse. Mutta siis jatkossa muutat aina muuttopalvelun kanssa, koska itse kerkee juoda vaikka vähän kahvia ja fiilistellä. Kyllä. Että tarvitsee selkähiessä itse kannella näitä kamoja. Noniin, nähdään siellä. Joo, nähdään. Yes. No niin, siinä on hyvin TVS vaikka tuo paksuun paperikana. Täällä ollaan. Joey kävi eilen vielä suojaamassa täällä näitä lattioita, niin ei ainakaan ihan heti tuhota niitä. Ja tuotiin tänne myös jotain hirvenpäähylly. Se olisi tarkoitus pistää tähän huoneen seinälle. Ja nyt ei vaan muuta kuin laatikkoon sisään. Ja sitten katsotaan mitä kaikkea me saadaan vielä tänään aikaiseksi. Tsekki, seuraava muutto. Kiitos. Moro. Moi. Ole aika nopea. Joo. Ei vitsi. Pistäisikö on wiki? Kiitos. Ja näin. Oli kyllä näppärää touhuu. Meni tossa purkamisessa ehkä 20-30 minuuttia. Joo. Nois. Mut joo. Tervetuloa meidän uuteen kotiin. Sitten onkin enää tämmöinen pieni purkuurakka. Mä yritin tuossa muutaman laatikon äitäpäiten purkaa samalla. Mut joo, ja meidän sohvakin tuli tässä. Samalla uusi sohva. Keittiön pöydän kanssa meillä on sellainen tilanne, että se ei jää meille, mikä meillä on toimitettu, koska se oli väärän värinen. Katsotaan, jos me ehkä kootaan se, mutta se ei ole siis se, joka meille jää, mutta ei sitten muuta kuin purkuhommi. Ensimmäiset asiat, mitä tehdään, on, että Joey aloitti ton meidän sohvan kasaamisen. Ja mun oli pakko ihan ensimmäisenä laittaa käsisaippua ja tommonen tuoksu. Et tulee semmonen, tiettekö, kodin tuoksu tänne heti. Pieni väliupdate, nyt on saatu sohva. Pieni väliupdate, täällä on saatu sohva, on saatu kasaan. Tuolit on saatu pois bokseista ja muovit ja kaikki pois. Ja
Mitäs sitten seuraavaksi me kasaillaan tätä ruokapöytää vähän ja katsotaan, että onko se nyt semmonen, että oikein värinen. Niin, että se tänne jää vai. Vaihdetaanko siihen yhteen toiseen tai vähän vaaleampaan vielä sävyyn, mutta katsotaan. Mä naurattaa, kun Joey operoi tommosen kunnon oikeesti viidakko veitsellä. Se on mun pihviveitsi. Niin siis, toi ei oo kyllä ihan tähän tarkoitukseen. Sitten pistettiin tuo rohoihin kanssa. Mulle tuntieni. Itse tein. Mikä päivä tää on ihan oikeesti ollut, mutta saatiin nyt vielä sänky kasaan yötä varten. Tää on vielä toi meidän vanha sänky. Otettiin sen mukaan, uusi tulee sitten parin viikon päästä ja vasta sit oikeastaan ruvetaan tekemään yhtään mitään tälle makkarille. Nyt on toistaiseksi vaan lamppu seinässä ja jonkunnäköinen nukkumapaikka, niin sillä pärjätään hyvin nämä ekat viikot. Nyt olisi tarkoituksena vielä käydä moikkaamassa ja kilistelemässä vähän noiden meidän naapurin kanssa, jotka löytyy tuosta seinän toiselta puolelta. Ja sitten kun alkaa olemaan aika loppu tämän päivän kanssa, ja lähdetään varmaan kaikki nukkumaan. Muutaman laatikon, jos vielä saa tyhjennettyä, niin hyvä. Meillä siis laatikot tullaan hakemaan jo maanantaina aamupäivästä, eli yli huomenna, niin kyllä tässä aika vauhdilla saa niitä tyhjennellä. Mutta toisaalta meillä oli vaan 30 laatikkoa, että ei ne niin kuin... Ja ylipäätään onhan se helpompi muuttaa tuommoisesta pienemmästä kämpästä isompaan kämppään, kun kaikille tavaroille ainakin pitäisi löytyä jonkunnäköinen paikka. Mutta jatketaan tällä meille ominaisella tyylillä, että kiireellä ja paniikissa pakataan, niin kiireellä ja paniikissa sitten puretaan, niin saadaan pahan ainakin tehtyä. Mä ajattelin päättää nyt tämän videon tähän ja jatkaa sitten seuraavassa videossa meidän tunnelmia nyt täältä uudesta kodista ensimmäisten päivien ja viikkojen osalta, niin sä voit vaikka kommentoida tonne alas, että onko sulla jotain kysymyksiä, mitä sä haluaisit nähdä, jotain toiveita ja ei muuta kuin kiitos, jos katsoit videon, muista laittaa peukkua pystyyn ja kanavaa tilaukseen, niin me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!